Tienaako Amis enemmän kuin lukio? No totta kai tienaa. Tarkastellaan tätä väitettä induktiotodistuksella. Alkuaskel, eli ensimmäisenä vuotena kun muuttuja N on 1, Amis menee jo töihin, tienaa rahaa, kun samalla lukiolainen vielä opiskelee. Eli väite on tosi, arvolla N on 1, sillä Amis tienaa ensimmäisenä vuotena rahaa ja lukiolainen ei tienaa yhtään. Siirrytään induktioaskeleeseen, tehdään induktio-oletus ja oletetaan, että tämä väite pätee minä tahansa vuonna K. Siirrytään induktioväitteeseen, eli väitetään, että tämä yhtälö pätee myös sen jonkin K-vuoden jälkeisenä vuotena, eli K+1. Amis jatkaa työuransa, tekee ylitöitä, ylenee, saa palkankorotuksia, eli Amis tienaa enemmän aina seuraavana vuotena tai vähintään yhtä paljon. Siis no, tämähän nyt oli ihan itsestään selvää jo alun perin. Lukiolainen on aina seuraavana vuotena edelleen opiskelija. Hän saattaa päästä kesätöihin mäkkäriin, mutta yliopiston siirryttäessä tulot kuluvat opiskelijabileisiin, Likaiset lukiolaiset. koulukirjoihin ja elämiseen. Tästä seuraa, että lukiolainen tienaa seuraavana vuotena vähemmän tai yhtä paljon, eli ei ollenkaan. Ja huomattiin, että oletuksessa seurasi väite, eli induktioperiaatteen nojalla Amis tienaa aina enemmän kuin lukio vuodesta riippumatta. Mähän sanoin.